Tänä viikonloppuna pelattiin jälleen liigaa, ja kuinka tapahtumarikkaat 2 kierrosta me tänä viikonloppuna nähtiinkään. Joten käydään tällä videolla läpi viikonlopun liigan huippuhetket. Lähdetään totta kai liikkeelle perjantain kierroksesta, jonka lopputulokset näyttää tältä. Eli 6 ottelusta 3 ratkesi vasta varsinaisen peliajan jälkeen, kun Saipa voitti kotona Sportin jatkoajalla, Kalpa nollas Pelsut Lahdessa ja Jukurit voitti Tepsin Mikkelissä. Ässät kävi ottamassa 3 pistettä Hämeenlinnasta, ja Tampereella ja Jyväskylässä nähtiin kovat murskalukemat, kun Kärpät ja Jyppi otti voitot Ilveksestä ja IFKsta. Lappeenrannassa Sport teki ekan peliminuutin aikana 2 maalia, ja Raipe päätti antaa pelaajille pientä herättelyä. Kun seuraava vaikka tulee ja kiekko on maalissa. Hetkeä myöhemmin ensimmäiseen minuuttiin Sport iskee 2 ja Brad Hunt avaa maalihanansa liigassa 4. ottelussaan. Nyt on kyllä kylmää kyytiä. 2 laukausta Krigalsia kohti ja molemmat ovat painuneet verkkoon. Se oli tällä kertaa sellainen ensimmäinen minuutti. Tai vielähän tätä ensimmäistä minuuttia on 10 sekuntia jäljellä, mutta 2 vaihtokierrosta, tai ei nyt vaihtokierrosta, mutta 2 ketjua käynyt kentällä ja 2 kiekko lyöty Saipan maaliin. Samassa ottelussa Sportin Kalle Mike Tiinak sai ulosajon päähän kohdistuneesta taklauksesta. Vähintään se 2 tulossa, niin nyt lähdetään sitten tarkastelemaan tilannetta videolta, kuten Aaro Brennare kuulutti. Tässä ensimmäinen hidastus, tai ainakin ensimmäinen, jonka itse ehdin älyämään tältä selostamosta. Katsotaan vielä tämä toinen. Videotarkistuksen jälkeen 80, 5 minuuttia, mutta pelirangaistus. 5 minuuttia pelirangaistus, päähän koostunut taklaus. Mike Tiinaks ei saanut tästä pelikieltoa, mutta mitä mieltä te ootte tästä tilanteesta, koska omasta mielestä tämä ei olisi ollut edes ulosajon arvoinen? Mikkelissä Jukurien ja Tepsin välisessä ottelussa nähtiin tilanne, josta Ruben Rafkin sai jälkeenpäin liigan kurinpidolta 1 ottelun pelikiellon. Katsotaanpa tässä purku suoraan päin Piitulaista. Piitulainen ottaa hyvät harhautukset, kiekko tolppaan ja sen jälkeen on moni pelaaja kimpussa ja tuossa näkyy sitten Rafkin iske ruutuun kiinni ja kun tämä näytetään videotaululla, niin kotiyleisökin herää ja Jonne Virtanen on astunut nyt etulinjaan. Hän vaatii seuraamuksia ja käy siellä neuvonpitoa päätuomari Nevan kanssa. Jyväskylässä nähtiin tappelu suoraan aloituksen jälkeen, kun Pekka Jormakka lähti painimaan Lauri Sinivuoren kanssa. Sitten Jormakka heittää hanskat ja siinä alkaa nyt vääntö tässä tilanteessa. Lauri Sinivuoren kanssa alkaa vääntö, hanskat heitetään jään pintaan, joten Sinivuori tässä vaiheessa ja Jormakka myös pihalle pelistä. Se oli melkoisen pikainen vääntö. Lauri Sinivuori aika jykeviä taklauksia pitkin iltaa tässä iskenyt ja siitä aloitustilanteesta tämä vääntö liikkeelle. Nopeasti lentää kyllä hanskat jään pintaan. Siellä Jormakka hakee iskuja, mutta Sinivuori pystyy pitämään Jormakka kaukoetäisyydellä, saa kellistettyä hänet jääpintaan ja sen jälkeen. Molemmille annettiin jälkeenpäin tästä jopa 2 ottelua pelikieltoa, joka menee toki sääntöjen mukaan, mutta on kyllä aika kova tuomio. Hämeenlinnassa nähtiin paljon keskustelua herättäneet tilanteet, kun Ässien maali lähti jopa 2 kertaa pois paikoiltaan, ja molemmat kerrat sattui juuri sopivasti silloin, kun HPK:lla oli tulossa hyvä maalipaikka. Heikko jatkoo maalin edustalle, Vesalainen, nyt on Ässien maali pois paikoiltaan. Ja HPK-pelaisto vaatii jatkoseuraamuksia. Pennar selittää, että se lähti ihan tahattomasti torjuntatilanteen yhteydessä. Tätä tarinaa hän aikoo päätuomarille selittää. Vanhatalo sekä Wright ovat juttelulla ottelun toisen päätuomarin suuntaan. Ja
Jatketaanko 5-5 vastaan? Tuomaristo käy keskenään keskustelua. Kyllähän tämän hidastuksen perusteella on ihan mielestäni selkeää, että Pedran liikuttaa maalin pois paikaltaan. Maalitili myös kotona auki. Nikkilä maali edustalle. Ja nyt on maali taas paikoiltaan. Ja kiekko on maalissa. Mitä ihmettä tapahtuu? Nyt mennään videotarkistukselle. Ja se lähtee jälleen kerran Bednarin Matia, joo. HPK-aitio on sitä mieltä, että heiltä viedään varma maali. Manner käskyttää Kiiskisen kertomaan tämän kommentin. Jotain hän huutaa Kiiskiselle, joka vie viestin tuomaristolle. Videotarkastuksen jälkeen maali siirtyi pois paikalta luonnollisella maalivahdin toimimisella. Se on luonnollinen maalivahdin torjuntatilanne. Maalia ei hyväksytä. Mikko Manner pyörittelee päätään ja koko hämeenlinnalaisyleisö buuaa. Mutta joo, siinä oli perjantain kierroksen huippuhetket, joten siirrytään lauantain kierrokseen, jonka lopputulokset näyttää tältä. Eli Kärpät jatko ton vahvan Ilves-voiton jälkeen ja voitti myös Kiekko Espoon lauantaina. Kalpa nollas IFK:n Kuopiossa, eli IFK:n maalisaldo koko viikonlopulta on pyöreä 0. Lukko voitti Ilveksen Raumalla, HPK voitti Tapparan kovan comebackin jälkeen Tampereella, KK otti varman voiton Pelsuista, Saipa voitti myös ton toisen back-to-back-ottelun Sportista ja Jukurit voitti myös ton toisen ottelun Tepsiä vastaan Turussa. Kouvolassa ennen ottelun alkua jään kanssa oli ongelmia ja oli tosi lähellä, että ottelu oltaisi lopetettu kesken, koska jää oli oikeasti siinä kunnossa, että se olisi voinut olla jopa vaarallista pelata. No eipä siellä Kouvolassa sitten oltukaan ihan valmiita. Jää ei ollutkaan erätauon jälkeen kunnossa, joten tuosta sitten päävalmentajat katsoi, että ei voida vielä pelata, varmaan liian vaarallista. Miten tämä edes ylipäänsä on mahdollista? Tuossa on kuitenkin koko erätauko ollut aikaa kunnostaa tuo jää. No joo, onhan se mielenkiintoinen tilanne, että miten sitä ei ole aikaisemmin huomattu. Mutta sitten toinen, mikä meillä on oikeasti iso ongelma, on, että meidän infra on niin vanha. Hallit on niin vanhoja, no putkistot ja jäähdytyslaitteistot on niin vanhoja. Nämä tulee vaan lisääntyä liigassa ennen kuin me saadaan uusia halleja. Se on ikävä fakta. Niin monella paikkakunnalla on tässä samassa tilanteessa. Ja eihän tämä pitäisi olla mahdollista, että tullaan erätauolla siihen huomata, että jää ei toimi. Se on vaan sama kuin pelaaja tulisi kentälle, että jäi luistimet jalasta. Mutta sattuu niitä näköjään silti. Ottelun päätuomari Jarno Heikkinen kommentoi, että meidän tehtävämme on taata pelaajille turvallinen peli ja olosuhteet. Nyt se oli niin vaarallisessa paikassa, että kun pelaajat tulevat vaihtoon, he monta kertaa jarruttavat tuohon. Halusimme varmistaa, että se varmasti jäätyy ja ympäristö on pelaajille turvallinen. Sami Kapanen kommentoi ottelun lehdistötilaisuudessa, että mielestäni jää oli aika turvattoman oloinen. Minulla oli jossain vaiheessa jo käsitys, että kummankaan joukkueen pelaajat eivät kokeneet turvalliseksi lähteä jatkamaan peliä. Valmentajilla ei ollut kovin turvallinen olotila laittaa pelaajia siihen tilanteeseen. Myös Pelicansin kapteeni Kasimir Jürgens kommentoi, että siellä oli aikamoinen kuoppa ja onneksi nyt ei sattunut kenellekään mitään. Jäässä on kauhea reikä suoraan vaihtoaition edessä. Siihen kun joku kaatuu ja on naama edellä laidassa, niin sitten ei ole kenelläkään kivaa. Turussa nähtiin tilanne, jossa Tepsin Sisu-Petteri Lehtonen lähti painimaan Jukurien William Borgekroin kanssa. Jäähuona tulossa. Toisessa päässä mäskitään ja siellä Sisu-Petteri Lehtonen leijonan harja heiluu, kun Lehtonen poistuu sieltä kaukalosta. Ottaa siinä vähän yhteen Borgekroinen kanssa. Ja tietysti Jukureiden kannalta äärimmäisen raskas tilanne, koska siinä oli vastaisku toiseen päätyyn ja se lähtee tästä taklauksesta. Ja sen jälkeen alkaa pidot. Siellä on 2 pelaajaa hänen kimpussa, sen jälkeen Koivu nostaa kytkintä. Ja nyt tutkitaan, kelle annetaan ja mitä annetaan ja kuinka paljon annetaan, mutta siellä oli todellakin toisessa päässä. HPK otti tosiaan kovan comeback-voiton Tapparasta Nokia-areenalla, ja HPK:n ekan maalin jälkeen Cameron Wright lähti suihkuun epäurheilijamaisesta käytöksestä.
Ja vaikka mä Tappara-fani oonkin, niin pakko kyllä myöntää, että Wright on tällä hetkellä yksi liigan sytyttävimmistä pelaajista. Kiekko Espoon ja Kärppien välisessä ottelussa nähtiin yksi ulosajo, kun Kärppien Tuomas Salmela lähti suihkuun päähän kohdistuneesta taklauksesta. Onko aihetta isompaankin rangaistukseen? Toki peliä on niin, että pääsevät tuolta veivailemaan, mutta eipä niitä ole paljon nähty. Avauskierroksella oli tuo yksi, mutta aika vähin ovat vielä kyllä jääneet. Tässä se nähdään vielä. Sieltä tulee Aronsson, katse on alhaalla kiekossa ja Salmela tulee sieltä sivusta ja osuu sitten. Kärpät 61, 5 plus pelirangaistus pääkoskelta. Iso rangaistus eli 5 plus pelirangaistus. Tuomas Salmelan ottelu on päättynyt siihen. Vähän se osuu ja tuomarit ovat sitä mieltä, että se olisi ollut Salmelalta ottelua jatkamaan. Kiekko Espoo sen sijaan ottaa sinne 5, koska Rimpinen lähtee vaihtoon, eli maali tyhjänä. Pääsee Kiekko Espoo nyt sitten kokeilemaan 5-4 vastaan ylivoiman pelaamista, mutta sieltä voi yhdellä onnistuneella purkukiekolla sitten Kärpät räpätä tyhjiin vielä. Omasta mielestä tämä tuomio meni vähän niin ja näin, mutta mitä mieltä te ootte? Jätä alas kommenttia. Mutta joo, siinä oli taas jälleen viikonlopun liigan huippuhetkiä. Ja jos me katsotaan tämän hetkistä sarjataulukkoa, niin se ei ole paljoa viime viikolta muuttunut, eli Ilves ja IFK löytyy edelleen sarjataulukon hänniltä, ja top 3 löytyy Jyppi, Tappara ja Ässät. Kärpät otti pari tärkeää voittoa viikonloppuna ja nousi pudotuspeliviivan yläpuolelle. Sportilla oli vaikea viikko kokonaisuudessaan, ja samaa voi myös todeta toisesta lintujoukkueesta eli Pelsuista. Viikon isoin yllättäjä on ollut heittämällä Jukurit, jotka voitti ekaksi tiistaina sarjan ykkösen eli Jypin ja voitti myös Tepsin 2 kertaa, jolla on menossa vähän heikompi jakso. Käydään tähän videon loppuun läpi taas ekaksi mun valinnat viikonlopun tähdistä ja siihen perään teidän valinnat. Ja jos sä haluat olla mukana vaikuttamassa näihin valintoihin, niin käy liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksesta. Lähdetään liikkeelle viikonlopun tähtijoukkueesta ja mä valitsin tämän viikonlopun tähtijoukkueeksi Oulun Kärpät, joka voitti molemmat viikonlopun ottelut eli otti täydet 6 pistettä ja vei noin molemmat ottelut vielä selvällä marginaalilla. Viikonlopun tähtipelaajaksi mä valitsin Saipan Janne Naukkarisen, joka teki Sporttia vastaan tehot 2+3 ja otti plus-miinus tilastoihin vielä +3. Viikonlopun tähtimaalivahdiksi mä valitsin Kalpan Stefanos Lekkaksen, joka pelasi kummassakin noissa viikonlopun otteluissa ja otti kummastakin ottelusta 0-pelin, eli ei huono suoritus. Käydään sitten vielä läpi teidän viikonlopun tähdet. Ekana on viikonlopun tähtijoukkue, ja teidän mielestä tähtijoukkue on Mikkelin Jukurit, ja Jukurit olisi ollut itselläkin kyllä toinen vaihtoehto. Tähtipelaaja oli teidän mielestä Jypin kapteeni Jere Lassila, joka teki tuossa perjantain ottelussa IFK:ta vastaan tehot 1+3 ja otti plus-miinus tilastoihin +2. Sitten vielä tähtimaalivahti, joka oli teidän mielestä myös Kalpan Stefanos Lekkas. Tässä on vielä top 3 teidän mielestä jokaisen kategorian kohdalla. Ja tosiaan, jos sä haluat päästä vaikuttaa näihin tuloksiin, niin kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä. Mutta jätä alas kommenttia, että mitä mieltä sä olit näistä kaikista tilanteista ja tuomioista, ja että menikö ne teidän mielestä oikein. Kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä, ja käy myös seuraamassa muissa someissa. Arvostaisin myös, jos pistät kanavan tilaukseen ja jätät videolle tykkäyksen. Kiitos katsomisesta.